Tervehdys rakkaat kanavani seuraavat ja tervetuloa tämän tiistaisen videon pariin. Terveisiä jälleen kerran kesälomalta. Kesälomalla on mukavaa, ulkona sataa para-aikaa vettä, mutta se ei haittaa minua, sillä minulla oli erittäin hyvä kierros Korkeasaaressa, jossa minä kävin katsomassa eläimiä, mutta ennen kaikkea mä kävin siellä kyydystämässä pokemoneja. Puhutaan tällä kertaa hittipelistä, josta kaikki kuhisee, ja syystäkin. Se on Pokemon Go. Pokemon Go on tässä vaiheessa julkaistu rajattuille alueille. Se on Uudessa-Seelannissa, Australiassa ja Jenkeissä mun mielestä saatavilla. Mä kuulin tästä heti aamulla, kun mä heräsin tuossa eräs loma-aamu. Tiesin saman, että totta kai mä haluan päästä kokeilemaan tätä uutta Pokemonia. Mobiilipelimarkkinoillahan Nintendo yrittää tehdä kovaa tuloaan. Ne ensin teki sen Mii Tomo-peli, joka ei vieläkään Global Launchissa, että suomalaiset ei voi sitä kunnolla testata. Mutta nyt tämä toinen peli tulee Nintendolta mobiililla. Ja totta kai Nintendo tekee viisaasti, että se on Pokemon-peli, koska Pokemon on yksi maailman suosituimpia franchiseja, ja totta kai on hyvä sen ympärillä rakentaa yksi mobiilipeli. Okei, mä heräsin eräänä aamuna ja näin uutisen, että tämä peli on saatavilla. Peli tosiaan on vaan saatavilla ei Suomessa, joten mä jouduin käyttämään ulkomaalaista tiliä saadakseni tämän pelin mun puhelimeen. Jouduin rekisteröitymään sinne palveluun myöskin jenkkiläisenä käyttäjänä, mä en tiedä minkälaisia ongelmia se aiheuttaa sitten myöhemmin, kun peli tulee Global Launchin. Tuskin yhtään minkäänlaisia, mutta epäilen, että en voi muuttaa kuitenkaan maata, mistä minä olen kotoisin. Pelihän on saatavilla helpommin ilmeisesti Google, eikö siis ole Android-puhelin käyttäjille, koska näitä APK-itahan on jaossa tuolla netissä laillisesti, en tiedä laillisesti, mutta että tämä on aika yleinen tapa ilmeisesti Androidilla, että ne APK:t on jaossa ja sen kautta kun sen asentaa, niin on helpommin saatavilla Android-laitteille. iOS:llä se ei ole niinkään helppoa, vaan iOS-laitteilla. Te joudutte asentamaan tai laittamaan kokonaan uuden Apple ID-tilin sitten ja luomaan sen tiettyyn maahan. Turhaa juttua. Mä en oikeastaan edes tiennyt, mitä Pokemon Go on. Mä tiesin, että se peli oli E3, joka oli jotain matskua siitä. Mä tiesin, että siinä jotain se liittyy siihen, että niin oikeassa maailmassa Pokemoneja on. Joten kun mä avasin tämän pelin ekaa kertaa, mä olin vähän hämmästynyt silleen, että niin totta kai se GPSn kautta paikansa, mutta tänne kuvankauniseen Hakaniemeen. Ja sitten mä vähän rupesin miettimään, että mikä hemmetti tässä on ideana. Eli käytännössä sulla on kartta sun nykyisestä sijainnista, ja siellä kartalla on sinisiä pylpyröitä. Näitä sinisiä pylpyröitä klikkaamalla, ne on randomeissa paikoissa ihmisten lisäämiä, ja koska tämä peli pohjautuu sellaiseen toiseen peliin nimeltä Ingress, joka ei ole itselle taas yhtään tuttu ollut aiemmin, mutta tämä käyttää samoja sijainteja, mitä Ingress-peliin on laitettu aikoinaan. Kattokaa netistä, mitä Ingress-pelissä tehdään, mutta että niin, siinäkin sekin liittyy jotenkin tuohon kartalla seikkailuun. Joten ei ekat hetket mulla tämän pelin parissa oli hämmentäviä. Mä lähdin tuossa Muksun kanssa sitten ulos, ja mä sitten näin, että niin okei, tuossa ihan lähellä on yksi piste, menen siellä käymään. Se löytää tosi merkillisen paikan. Se näyttää mulle, että okei, tuossa on jäniseläin niminen graffiti. Ja siellä, sen luokse, kun mä kävelin ja klikkasin ruutua, niin mä sain siitä paikasta sitten pokepalloja itselleni lisää varastoon. Ja tää oli sillä, että okei, mä ymmärrän jo pokepalloja, tarvitaan pokemonien pyydystämiseen. Ja saman tien tuli semmonen, se saman tien, kun sä tajus sen idean, että niin okei, mun pitää käydä paikoissa. Ja sitten se palkitsee mut silloin, kun mä käyn näissä tietyissä paikoissa. Niin sitten tuli sellainen, että niin kaikki kerätään fiilis ihan saman tien. Se oli ihan järkyttävän siistiä. Saman tien oli koukussa tähän peliin. Että piti ruveta suunnittelemaan näitä kävelyreittejä sen mukaan, missä on näitä tällaisia paikkoja, mistä voi jotain löytää. Ja luonnollisesti siellä kartalla myös kuhisee ja puhisee. Ja sitten yhtäkkiä sulle ilmestyy eteen pokemoneja. Ja pokemonit kaapataan silleen flippaamalla puhelimen ruudulla. Näin vaan heitellään pokepalloja. Aina mä olisin tietysti näyttääkin tästä vähän jotain, miltä se peli näyttää. Tää on tosi hauska, että tänään kun me lähdettiin tosiaan Korkeasaareen tuossa käymään, niin mä saman tien sanoin sille, että niin mä lähden sinne vaan ottamaan noita pokemoneja kiinni. Mä kuulin siellä koko ajan puhelin kädessä. Ja puhelinhan ilmoittaa sitten väristen, että jos tulee Pokemon alueelle ja sitten pyydystetään se. Ja mä oon jo tyttären kanssa tehnyt sille, että mä ilmoitan hänelle, että hei, nyt löytyy Pokemon. Ja sitten me katsotaan yhdessä, missä Pokemon on ja otetaan se kiinni. Ja hauskaa yhteistä hupia. Tosi kivaa meininkiä.
mä en ole päässyt pelaamaan vielä niin paljon kuin mitä mä haluaisin, koska totta kai mun on tehnyt mieli lähteä iltalenkille pyydästämään Pokemonia, joka on tosi hassua. Ja ehkä siinä toi tämän Pokemon Goon taika on. Että se tosiaan niin kuin pistää liikkeelle ihan eri tavalla. Siis sen takia se tuntuu ihan erilaiselta mobiilipeliltä, mitä ikinä on aiemmin pelannut. Tämän pelin kanssa haluaa lähteä tosiaan niin kuin kävelemään. Ja onhan niitä tarinoita ollut jo tässä vaiheessa siitä, että ne ihmiset oikeasti niin kuin laihtuu. Kaikki läskit, nörtit, jotka Pokemonista tykkää, lähtee vihdoinkin kotoa kiertämään paikkoja. Ja sitten kun ne liikkuu enemmän kuin normaalisti, niin totta kai ne menettää kiloja. Ja tämähän on helvetin hieno asia. Siis Nintendo niin kuin on tehnyt, niillä on hyvä, niillä on nyt kultakimpale tässä vaiheessa heidän käsissään. Ja katsoa, miten lähtee tätä peliä kehittämään, koska kehittämisen aihetta on kuitenkin. Pelihän ei ole täydellinen. Se, että minkä takia se ei ole täydellinen, on se, että niin nämä kombatit tai taistelukäynnit, niin ne ei ole kyllä kovin niin kuin, kekseliäitä. Ne on tuollaisia hemmetin, no niitä voisi verrata vähän tällaisiin QTE-tapaisiin juttuihin, että ei siinä ole mitään strategiointia käytännössä näissä tappeluissa. Mikä nyt ei ole tässä vaiheessa mua haitannut, koska mä en ole kuitenkaan niin tulenpalava Pokemon-fani. Okei, mä en ole minkäänlainen Pokemon-fani, paitsi nyt mä oon jonkinlainen Pokemon-fani. Että niin totta kai mä oon Pokemon Redia pelannut aika paljonkin tässä, mutta se nyt on jäänyt tauolle, koska olin duunissa, niin pyöräilykausi alkoi vihdoin ja enää bussissa pystynyt pelaamaan sitä. Niin kyllä mä niinku tiedän sen, että niin, mikä Pokemonin tappeluissa, taisteluissa on se juttu. Nyt mulla on sellainen fiilis kuitenkin, että mä saan ihan täysin erilaisen fiiliksen Pokemon Gosta. Koska nyt musta tuntuu aidosti siltä, että mä olisin sellainen, no mikä tää virallinen termi on, älkää tappako mua Pokemonin ystävät, Pokemonin metsästäjä. Nyt tuntuu siltä, että niin, kun sä pelaat jotain tavallista Pokemonia ruudulla, sä ohjaat hahmo, joka menee heinikkoon ja siellä joku niin kuin Pokemon tulee, kun sä oot kiinni. Joo, se tapahtuu pelissä, mutta nyt käytännössä, kun sä teet sen itse, ja sä itse liikut siinä kartalla ja sulle pomppaa Pokemon eteen, sulle tulee ihan eri fiilis. Ja tää on mun mielestä tosi hiessuttu. Mä oon tosi innoissani tästä pelistä. Niin, että mobiilipeli saa tällaisen fiiliksen aikaa. Se on tosi niin kuin upeeta. Ja mä tiedän tosi vittumaista ja tälle video sille, että niin kattokaa miten siisti peli. Haha, te ette pääse pelaamaan. No en mä sano haha, te ette pääse pelaamaan. Vaan kerron teille, että kun tää tulee saataville Suomeen, niin testatkaa. Tää peli on helvetin hauskaa hupia. Mä sanoin jo, niin kuin, että niin Pokemon erottuu joukosta tosi paljon. Ja mähän olen vankasti sitä mieltä, että totta kai niin alan viisaat ihmiset sanat, että niin mobiilipelaaminen tulee syrjäyttämään käsikonsolit tulevaisuudessa. Mä oon sille, että niin paskan vitut, näin ei tule käymään. Mobiilipelit ei millään tavalla mulle, vaan henkilökohtaisesti puhun näin, ei mulle ole sellaisia samanlaisia pelattavia pelejä kuin käsikonsolipelit, jotka voi olla tosi syvällisiä kokemuksia. Okei, siellä voi olla jotain syvällisiä kokemuksia myös siellä mobiilipelien parissa, mutta niin en mä silti halua käyttää mun puhelinta pelikonsolina. Se on tosi kasuaali laite, jolla pelataan vaan pieniä hetkiä jotain pelejä. Enkä mä syvenny niinku puhelimen näytölle. En mä halua käyttää puhelinta sillä, että mä syvennyn sen näytölle yhtään mihinkään. Mä en saa katsoa Netflixiäkään mun puhelimesta, koska mä en halua syventyä siihen liikaa. Itse asiassa varmaan ihan hyvä puhua tässä vaiheessa, mitä muita pelejä mulla on mun puhelimessa tällä hetkellä. Mä vaan annan kaksi kunnia mainintaa tässä. Eka on Seriouslyn koukuttava putsele, tai Match 3-peli Best Fiends. Mä oon pelannut tätä peliä varmaan, mä oon pelannut sitä joulukuusta lähtien, joka on tosi pitkä aika mobiilipeli pysyä. Se on niin kuin, että tämä retentio, mitä tämä peli niin kuin pitää yllä mun kanssa, on aivan upea juttu. Ja mä oon vasta vähän aikaa, kun mä pelaan niin kuin tosi kasuaalisti, kuten mainitsin näitä pelejä. Ja mä oon vasta nyt tässä niin kuin muutama viikko sitten tajunnut, että niin Best Fiends ei olekaan ihan niin kasuaali peli, mitä se on voi olla. Ja sen takia mä oon vasta levelissä 203 siinä. Koska se peli on, siinä voi käyttää hoksottimia, niin pääsee paljon nopeammin eteenpäin. Et siitä, se, jos sä vaan sohit peukalolla nopeasti, kun sä pelaat sitä, niin se et pääse eteenpäin siinä. Mutta jos sä vähän käytät järkeä ja rupeat katsomaan, että hetki, minkäköhän olisi järkevää olla seuraava siirto, niin tulee paljon parempia tuloksia. Toinen peli, mitä mä olen viime aikoina pelannut hurjasti, on tämmöinen peli nimeltä Steppy Pants.
Ja tämä on justin se, edustaa sitä, mitä mobiilipelaaminen mun mielestä on. Se on täysin typerää, nopeeta ja yhden sormella tehtävä hauskaa. Siis se on ainoastaan peli, jossa sä peukaloa käyttämällä mä en voi pelata tässä kunnolla, koska mä en näe. Se ottaa askelia aina, kun sä painat ruutua. Ja sä et saa astua viivoille tai noihin pommeihin tai mitään tällaista. Ja tätä peliä mä tykkään pelaa, kun mä nukutan mun tytärtä. Tai ihan vaan muuta, kun mä heräilen tai meidän päivä on mulle, tai mitä tähän muutakin. Tämä on tästä just niin sellaista kepeätä hauskaa, mitä mobiilipelaaminen mulle tarkoittaa olevan. Ja juuri tämä just niin, kun sä näette sen huiman eron tässä, että miten tämmöinen yhden peukalon liikuttaminen verrataan siihen, mitä Pokemon Go on. Pokemon Go, sä et liikuta peukaloa, sä liikutat sukko vartaloa, sä lähdet pihalle etsimään näitä paikkoja. Se eka päivä oli, mä kävin filmassa roskat. Ja vaimokesti sitten, kun mä tulin takas, kun mulla vähän kesti, sanoin, että mitä, kävit kyllä tämmöistä Pokemoneja. Ja sanoin, että joo, mun oli pakko vaan lähteä kiertämään vähän merihakaa tuossa, koska mä halusin mennä käymään ja tietyt paikat, että käyn hakemassa vähän pokepalloja, varastoja ja tällaista. Tässä vaiheessa toi niin kun Pokemon Go on tosi, tosi, tosi yllättäjä. Ja se on niin hauskaa pelattavaa, että niin Nintendo iskee kultasuoneen. Olisi kiva tietää, mikä missä vaiheessa tulee numeroita, että paljon ne saa IAP-ostoksista. Tässä on se power-up-juttuja kaikkea, mitä sä voit käyttää, että vähän helpottuu tuo meininki. Niin olisi hauska katsoa näitä IAP-numeroita. Mä veikkaan, että totta kai Pokemon-ihmiset, sitten ne saa näitä ihmisiä käyttämään rahaa tähän peliin tosi helposti. Mutta siis Pokemon Go on mobiilipelinä jotain tosi uutta. Varmaan voi olla, niin kuin se Ingress justiin oli tällainen täysin niin kuin vastaava peli, että liikutaan. Mutta että niin ei näitä kauhean montaa ole. Mutta nyt kun siihen ehkä vanhaan ideaan laitetaan tuttu franchise päälle, niin tulos on jotain aivan huikeeta. Joo. Mobiilipelit. Mutta ei toikaan korvaa käsikonsolia. Mutta helvetin hauskaa toi on. Pokemon Go on helvetin hauska peli. Ja mä suosittelen sitten tätä kaikkia testamaan, jos ja kun on mahdollista. Tämmönen. Tää nyt oli vähän tällainen, mitä minä olen pelannut, tapainen sekoitusjakso tähän tiistaina, mutta saa ollakin näin kesälomajakson kunniaksi. Mutta hei, tuli hyvä mieli teille ja mulla on lomapaita päällä ja piti laittaa pipa päähän vittu kesällä. Noniin. Tulevan viikon tapahtumia. Mulla on pari vapaata tuossa tällä viikolla. Torstaina mä lähden ulos kyllä, kun vapaudun, mutta perjantaille mä oon vähän kellannut, että pitäisiköhän ottaa perjantain Platina-Chase-kampanja. Olisi ollut hauskaa striimata Hanna Montana yrittää vihdoin saada siitä Platina-trofi, koska se on peli, jonka mä olin ostanut vaan sen takia, että mä hommaan sitä Platina-trofin silloin vuosi sitten, kun mä sen ostin. Olisiko nyt vihdoin sen aika, että mä striimaisin sitä ja pelattaisin yhdessä Hanna Montanaa? Jos ei mitään ihmeellistä tapahdu, niin perjantaina olisi sitten striimi, mutta älkää tappako mua, jos näin ei käykään. Okei, hei, mutta hei, rakas, se mikä on yksi varma kuitenkin, niin palataan viimeistään ensi tiistaina, koska se on aina mun uuden ohjelman paikka. Ja muistakaa, että minä rakastan teitä ja mä lähden varmaan, en mä lähde turhaan mitään kuseta. En mä lähde vittu mitään pokenut jahtaa. Mä teen ruokaa nyt, jos me syödään. Sitten mä roihdan sohvalla. Pitää ruoan duumia jatkaa. Minä rakastan teitä.